No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Aluksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on ainoa on, että asutaan sanapäivä yksin 66/100. Joo. Ollaan jo lähellä Siistimmä, kyllä mä olisin pikkasen pesasta lattia. Joo, lauantaina ei varmaan tuu hirveesti liveit. Just joo. Ais. Hei muuten, mites mä teen? Siinä on aikamoinen työ, Saara. Joulua tolle. Ja sitten uuden vuoden viikolle. Nämä jaksot, koska mä en oo enää 23. päivä, tai no, en oo enää 22. päivä joulukuuta täällä, niin joo. Ehkä tää sarja jää pienelle tauolle, jatketaan sitten ensi vuonna. Joo, näin on. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.